No niin, nyt vihdoin tämä kaikkien pyytämä ja pitkän odotettu Sims-pelivideo minulta. Mä ajattelin, että voisi ehkä tehdä jonkun challengein, koska semmoisella on ehkä helppo aloittaa, kun niinku tietää vähän niinku mitä tekee. Ei tarvii itse keksiä semmoista juonta niinku Simsissä yleensä. Kaikki hyvät Sims content creatorit on semmosia, jotka on hirveän luovia, että ne keksii siihen sitten juonen. Tai sitten ne on hauskoja, mutta hauska en ole, mutta luova pystyn olla. Anyways, mä ajattelin, että voisi jonkun challengein vetää tähän. Mutta ensin voitaisiin tehdä tämmönen hahmo. Ja mun kaikkien aikojen lempi YouTubettaja eli James Turner, joka tekee Sims-videoita YouTubeen, niin hänellä on tämmönen hieno verkkosivu, josta pystyy randomaisemaan, että millainen hahmo tulee, niin kuin näitä niin kuin treittejä, ja sitten sen pohjalta voi sitten keksiä jonkun hyvän sellaisen, miltä se näyttää se hahmo ja silleen. Niin randomaisetaanpas tästä nyt hienot treitit meidän hahmolle. No niin. Herranjestas. Okei. No mä lupaan nyt, että mä otan nää. The Curator. Okei. Eli me tullaan keräillä jotain kiviä. Art Lover, Glutton ja Gloomy. Okei. Tehdään tämmönen sitten. Otetaan täältä. Curator. Sitten oli Gloomy. Art Lover ja... Mikäs se viimeinen oli? Glutton. Randomaistetaan täältä meidän likes and dislikes, koska no Art Loverista voi jo kertoa jotain tästä hahmosta, mutta muuta ne, että mä tiedän, jotain inspiraatiota nyt tähän meidän hahmoon. Niin. Likes color orange. Anteeksi, että mä vihaan tätä hahmoa. Dislikes pop music, what do you mean? Likes cooking, makes sense, kun se on glutton. Likes... hän ei halua, että on paljon lihaksia. Joo. Likes tattoos. Tykkää, että on ruskeat silmät. Tykkää vihreistä hiuksista ja... Anteeksi, mutta miten tää toimii? Hän haluaa, että hänen kumppani on niinku kalju. Se on sen niinku, mistä se tykkää. Mutta sitten myöskin se tykkää vihreistä hiuksista. Joo, ehkä se voi tykkää monesta eri. Laitetaan sitä nyt jotain. Laitetaan medium. Ei keksitä nimeä vielä. Tää on nyt nainen, koska siis joka ikinen Sims-hahmo, jota mä pelaan, on siis lesbo. Without a fail. Välillä mä yritän pelata semmosia heterosuhteita, mutta se ei vaan... Mä oon joskus kokeillut virpoilua, se ei ollut oikein mun juttu. Mä oon ollut siinä, se ei ollut mun. Ei ollut sun juttu. Ei ollut. Ei. Sitten mä kuitenkin aina ajaudun johonkin lesbosuhteeseen sillä hahmolla. Siinä yleensä käy silleen, että mä oon jonkun miehen kanssa. Sitten mä sain lapsen sen kanssa ja sitten mä dumppaan sen, koska baarissa tuli vastaan joku nainen, joka oli paljon paremman näköinen kuin se mies. Joten siis, okei, tämä on nyt nainen. Okei. Ehkä mä nopeutan tätä videota, kun mä mietin näitä juttuja, niin ei sitten tarvii miettiä mukaan sehän miljardia vuotta. Mun toisella lempi YouTubettajalla Lil Simsillä on niinku tapana näissä, kun se tekee hahmoja, niin kertoo yleensä sen päivästä tai mitä tahansa. Se aina vaan höpöttelee näihin päälle ja mun mielestä se on jotenkin paljon miellyttävämpi tapa katsoa tämmöisiä nopeutettuja juttuja kuin että olisi musiikkia. Mä yleensä, jos mä oon katsonut jotain videoa, missä
tämmöisen nopeutetun kohdalla tulee musiikkiin, mä olisin lään pois siitä. Mä en jaksa katsoa sitä, koska ainakin tosi usein ihmiset soittaa aivan liian kovalla sitä musiikkia. Mä en tiedä, että mikä homma siinä on, että laitetaan mikrofoni, mikrofoni on 100%, mutta sitten se musiikki on 1000. Et sitä on vähän epämiellyttävää kuunnella sitä. Joo, mä lähdin tätä hahmoa tekemään. Tuossa valitsin jo noita ekoja vaatteita ja nyt mä yritän saada tätä naamaa jotenkin näyttää järkevälle. Yhdessä vaiheessa tää näytti mun mielestä ihan Taylor Swiftiltä, mutta sitten mä tein jotain ja se ei näyttänyt enää järkevälle. Sitten toi leuka, mulla oli oikeasti vakavia ongelmia ton leuan kanssa, että miten se näyttää järkevälle. Ja toinen oli noi huulet, että mä oon aika paljon ladannut noita huulia semmosia presettejä, mutta sit ne on niin isoja jotkut, että, tai aika useat niistä on niin isoja, että ei näytä järkevälle ihan jokaisella simillä. Sitten mä löysin joskus huulet sieltä. Joo, mietin, että olisiko tällä pitänyt olla oranssit hiukset, mutta sitten mä menin tuolla blondilla, mikä oli tällä hahmolla siis alun perinkin. Toi oli siis toi hahmo, mikä tässä näkyy alussa, niin ihan vaan EA:n tommonen randomisaama hahmo. Mutta se ehkä ohjasi nyt aika paljon, että minkä näköistä mä lähdin tekemään. Tämmönen blondi, kaunis, girly girl. Joo, sit mä kun mä kattelin noita skin detaileja, niin tuolta löytyi tollain birthmark, jota mä en oo tyli ikinä käyttänyt aikaisemmin. Mä ajattelin, että no vois vaikka tällä kertaa käyttää, että siis mä aika usein unohan, että se skin detail juttu on edes olemassa, niin laitoin nytten tollasen. Ja sitten mä oon kans ladannut kaikenlaisia skin overlayta, mikä mä nytkin laitoin tolle, että se tuli vähän semmonen tasainen iho. Hyvä aina ladata, mullahan tietokoneen muisti ihan täynnä, että sit mä aina unohan, että mitä mä oon lataillut tänne, että pitäis vähän poistella juttuja. Joo, sit mä laitoin tällaiset pitkät ruskeat ripset sille noihin kaikkiin asuihin. Paitsi sitten tuohon formaliin ja sitten tuohon partyweariin mä laitoin mustat, koska sit se näyttää siltä, että se on laittanut ripsaria. Muuten mä laitoin vaan huulikiiltoa. En silleen muuten meikkiä. Siis mä en ikinä käytä myöskään noita kulmakarvoja. Olikohan noi jetut presetit vai oliko toi vaan, tai siis ei presetti, vaan siis se mikä sillä oli sillä alun perin. Vai oliko toi vaan ensimmäinen, että mä klikkasin, mutta noin niinku tosi kivan näköiset. Sopii tälle mun mielestä. Tässä mä nyt teen, mä teen partywearia. Siis mähän en oo mikään fashionista oikeasti, että mä nyt tein jotain, mikä mun mielestä näytti ihan hyvälle ja sillä mennään. Mä nyt vois olla huonompikin fashion sense, että en mä nyt silleen valita. Mä rakastan tota uikkaria, mutta toi alaosa on vähän outo, niin mä vaihoin sen keltaiseksi. Sitten on hot weather wear. Kattelin näitä mekkoja. Mun mielestä voisi olla mekko aina hot weatherissa. Löytyi tommonen. Mä en oo ikinä ennen käyttänyt tota. Toi oli varmaan just jossain, mikä mä ostin tänään. Semmonen. Mielestäni oli itse asiassa aika söpö toi aurinkohattu. Mä otin sen pois, kun se näytti mun mielestä tyhmältä, mutta olisi voinut kyllä ehkä laittaa sittenkin aurinkolaseja. Aika huonosti oli noita aurinkolaseja kanssa. Jotenkin mikään ei näyttänyt hyvälle. Pitäisi ladata se ja sen. Laitoin hiukset kiinni, kun ei löytynyt hattua, kun sitten se on niinku, musta ihan kiva kesällä laittaa hiukset ylös. Kaulakoruissa mulla oli kans vähän vaikeuksia, kun kaikki on jotenkin ihan super isoja. Ja toi niinku, ei ton Mekon kanssa käynyt mikään iso kaulakoru. Sitten viimeinen tommonen kylmän ilman asu. Sitten oli aika kiva toi paita. Toi oli toi sama paita siinä, kun silloin ne urheiluvaatteet, niin se vähän niinku käyttää samoja vaatteita. Tykkään käyttää yleensä esim. Niinku kenkiä silleen monessa asussa samaa kenkää, kun sit se näyttää mun realistiselle, että eihän mullakaan ole miljardeja kenkeä. Yritän käyttää silleen samaa. Sitten mä yritin, että kun toinen kylmä asu oli silleen niinku vaan villapaita, niin sitten
olisi joku takki, mutta noita takkeja on ihan sikavaikea jotenkin löytää semmoista hyvää takkia. Niin kuin, mielestäni toi miesten takit on melkein parempia kuin mitä noille naisille tehdään. Ja hanskat on myös vähän vaikea. Sieltä tuli tuommoiset ratsastushanskat, kun ei ollut muutakaan. Mutta nyt loppuu tämä. Mennään takaisin. Tämmöisen simin mä nyt sitten tein. En tiedä, noudattaako tää nyt yhtään mitään muuta kuin sitä, että likes orange. Muuten tää on silleen aika lailla mun päästä vaan. En mä tiedä. Hänen nimeksi tuli nyt Noel Olberg, koska mulla tuli ihan tästä mieleen se laulu, se Teenage Dirtbag, että her name is Noel. I had a dream about her. Siinä musiikkivideossakin on semmonen blonde mun mielestä sillä, ja sit sillä on vielä tämmönen tooth cap. Ja sit mä en edes tajunnut sitä ennen kuin, kun me yritin tallentaa tätä hahmoa, ja ei antanut. Niin sit mä oon silleen, että nyt mun pitää keksiä joku nimi, niin sit mulle tuli siitä mieleen, että tää näyttää ihan Noelille. Ja sitten mä yritin randomaissa jotain sukunimiä, ja sitten tuli Alberg. Niin mä oon silleen, no joo, no tää kyllä näyttää aika ruotsalaiselle, että hän on nyt Noel Alberg, että vissiin joku ruotsin sukuinen amerikkalainen. Tässä on Everyday-asu, tein vain yhden, koska tässä tosiaan meni 40 minuuttia, kun mä tein nämä asut. Yllättävän pitkään menee näissä, vaikka mielestäni en mitenkään ihan superisti tähän panostanut, mutta on tässä tietty 8 asuun 40 minuuttia, niin 5 minuuttia per asu, että se vaan niin nopeasti sitten stäkkää. Tällainen on Noelin Everyday-asu. Hän on oranssi ja sitten siinä on vielä, noita taitaa itse asiassa olla persikoita. Mä ajattelin, että ne on appelsiineja, mutta anyways, likes orange. Tällainen formal-asu. Minulla on täällä teetä. Niin laitoin sitten tämän ja housut vihreät, koska en meinannut löytää mitään tähän sopivaa, tähän paitaan sopivaa, mutta sitten tässä on noin vihreät lehdet, niin eiköhän tää ole ihan aika formal sitten. Sitten siis mä latasin just tänään tän yläosan. Tää on niin ihana, tää on ihan kuin lesbolippu. Piti ottaa se, siinä on oranssia myös. Oranssit kengät ja tämmöiset. Nää näyttää mun mielestä vähän nää juoksuhousut, mä latasin nää myös tänään. Näyttää vähän alushousuille, kun näissä on tää band, mutta haittaako se? Ehkä se ei haittaa. Mun mielestä ihan kiva näköinen. Ja sitten jos on niinku kylmä ns, niin sitten olisi tää pitkä ihana tässä. Nukkuma-asu. Ihan tosi basic. En käyttänyt tähän kuin ehkä minuutin. Party wear. Jos yrittää ylläpitää jotain hahmoa tässä nyt niinku. Ja eikö tää oo sille ihan in character tavallaan? Tästä hameesta olisi kans ollut tällainen tää. Ehkä mä vaihan tän itse asiassa. Tää on aika kiva. Vähän tommonen 70s vibe. 70-lukua on muutenkin nyt muodissa taas, joten muista ihan uskottavaa. Mun mielestä tää yläosa on tosi söpö, mutta tähän yläosaan kuuluvat alaosa, niin mä en oikein tykkää sen tästä leikkauksesta. Tai silleen, että mä tykkään enemmän tämmöisistä hipster-tyylisistä ja sit Brasilian. Mutta sit tää, mikä menee niinku tonne hipbonein yläpuolelle, niin jotenkin ei iske muhun, niin mä nyt laitoin. Mä alkoi väsyttää tässä vaiheessa jo sen verran, että mut kyllä tääkin mun mielestä menee semmoiseen 70-luvun vibeen, että tää nyt selkeästi tykkää semmoisesta 70-luvun kuvioista ja väreistä. Tämmönen kylmän kelin asu. Sama paita kuin oli siinä toisessa ja muista tää oli niin söpö tää pipo, mulla oli pakko laittaa. Ja sitten, siis Simsissä on tosi huonosti talvitakkia naisilla. Yleensä se on niinku just toistepäin, että miehille on tosi vaikea niinku pukea yhtään mitään. Tää kylmän kelin asu on sellainen, mitä on niinku, siis mä en tiedä mitä mä laittaisin naiselle. Niin mä laitoin tää miesten niinku, mielestäni tää näyttää vielä ihan ok hyvälle. Joskus nää näyttää vaan hassuille, kun nää ei niinku tiedä, miten tän kankaan pitäisi mennä niinku rintojen kohdalle, mutta tää näyttää mun mielestä vielä ihan okolle. Mä en ymmärrä, että miksi esimerkiksi tästä takista ei ole tehty niinku naisille versiota ollenkaan. Mielestäni Sims-tiimi voisi niinku suoraan jokaisen vaatteen, mitä ne tekee, niin tehdä niinku molemmille niinku bodyframeille, niinku feminiiniselle ja maskuliiniselle. Alkakaapahan EA nytten tehdä sitten. Tällainen tuli nytten Noellesta. Hän on siis Gloomy, Artlover ja Glutton. Ja
The Curator, eli siis toisin sanoen, hän keräilee niinku kiviä. Keräillään kaikenlaisia. Vitsi, mun tää nyt miettiä, että pitäisikö mun ostaa kivi lisäosa, koska se ehkä sopisi tälle hyvin tälle Noellelle. Likes orange cooking, body muscle low, tattoos, brown, green, toisella on ruskeat silmät ja vihreät hiukset. Ehkä me tutustutaan tähän hahmoon nyt sitten vähän lisää. Juu, Alberg. Let's mennään. Mikä vuoden aika? Mä laitoin silleen, että vuoden ajassa olisi niinku aina 2 viikkoa, kun musta tuntuu, että se 1 viikko on aika vähän. Sitten keksii jotain kivoja. Mitä ne nyt on? Siis niinku jouluja nää. Ehkä me voitaisiin aloittaa keväästä. Se on ehkä semmonen turvallinen. Tosiaan, mä just ostin uuden packin. How to become a property owner. How to become a tenant. Mä oon aika varma, että mä osaan. Mä oon kattonut niin paljon videoita, että pitäisikö meidän muuttaa tänne uuteen maailmaan? Mitäs täällä? Täällä on vapaana tämmönen one bedroom. Great soil. Praising breezes. 1 vaan niinkö? Yläkerta on vuokralla jo. Ei se mitään, aloitetaan vaan täältä. Let's go. Furnished. Sure. Jos ne ei ole hyvät, niin vaihdetaan niitä sitten. Mennään tänne sisälle. Tää katsoo, että pitääkö mun toi Wicked Wims ehkä vaihtaa tuohon siihen family friendly versioon, koska muuten mulla kävi tuossa Creator Simissa silleen, että vähän näkyy nakkena tää hahmo, mutta mä en ole ihan varma, että mitä YouTubessa saa näyttää. Voimme tietty aina sensuroida, mutta ehkä olisi helpompi vaan ottaa se pois. Mä taas vähän nopeutan tätä. Tässä voi muuten mennä aika pitkään. Okei, no niin, nyt me ollaan täällä asunnossa. Ja mä vieläkin mietin, että mitä me tehtäisiin tässä niinku, mikä challenge tässä nyt olisi. Voisi olla niinku 100 baby challenge, mä en kyllä jaksa sitä nyt vetää. Sitten olisi generations. Niin. Ehkä generations on ihan hyvä ja sit voi jokaisella generationilla tehdä jonkun oma jutun. Hei, ei ku... Joo. Nyt mä keksinkin, mitä me tehdään. Eli Little Sivisillä oli joskus semmonen challenge kuin Very Berry tai joku semmonen Mary Berry. Ja siinä oli aina, että jokaisella generaatiolla oli niinku aina oma väri. Mä ajattelen, että tämä hahmo on nyt oranssi, niin mikä sitä meet pitämästä sen Very Mary Berry Challengein. Mutta nyt me ollaan täällä asunnossa. Mä ajattelin, että tää nyt ei ole hirveän oranssi, niin katsotaan. Mä ajattelin, että ehkä vois tehdä silleen, että sisustan tää nyt jotenkin tän kämpän. Ja sit mä laitan meidän rahat nollaan. James yleensä pelaa Rags to Riches. Ja mun mielestä se tekee aina kaikista peleistä oikeasti paljon mielenkiintoisemman. Mulla on jonkun verran CC-juttuja. Lähinnä simeille vaatteita. Niinku kässiin. Tää on tämmönen aika vanhan näköinen kämppä. Tää oli tyyliin 2 tähteä. Niin tällä ei oo varmaan mitään ihan hirveän hienoja kalusteita. Me ollaan köyhiä. Ihan niinku oikeassa elämässä. Mun pitäisi ladata joku semmonen HQ-modi, että nää näyttäis paremmalle nää kaikki jutut, mitä mä oon ladannut, mutta jotkut asiat saattaa olla vähän blurry. Ja se on ihan 100% minun vika. Näyttää vähän semmoselle Airbnb-huoneelle, jossa on tököitä. Ja mun ehkä olisi pitänyt laittaa joku budjetti ennen kuin mä aloin tekemään näitä muutoksia. Mä oikeesti elän ja hengitän tätä peliä. Siis mä katson joka päivä Sims-videoita. Ja nimenomaan niinku Jamesin. En voi nukkua, jos en katso Jamesin videota. Hyvä tietää, että hauska tietää joskus, että paljonko mä oon Jamesille tuottanut rahaa sillä, että mä nukahan kesken videon ja sitten
mä joudun aina aloittaa sen alusta sen saman videon. Siis mä oon kattonut varmaan jokaisen Jamesin video varmaan vähintään 3 kertaa. Joitain varmasti enemmänkin. Mä latasin siis just tähän semmosen item packin. Joku Orange Room, se oli ihan sikasöpö. Citrus Room, se oli se. No niin, sittenpä meillä on vielä ihan hetki on tätä rakentamista. Melkein ollaan valmiita. Vielä tonne eteeseen jotain tommoista vaatetta ja kenkää. Ja aika paljon sitten loppujen lopuksi meni tähän rahaa, että mä ajattelin, että vähän vähemmän olisin käyttänyt, mutta itsepä mä siis oon nämä säännöt keksinyt, että ei se nyt ole niin. Varmaan laitan sitten ensi kerralla rahat nollaan, että on sitten jotain tekemistä, kun yrittää niitä vuokrarahoja saada kasaan. Vielä tämmönen sateenvarjo juttu tonne. Siis toi kukkatyyny on mun mielestä ihan supersöpö. Mä latasin sen tänään, mä löysin tuolta Pinterestistä, joka oli Patreoniin tehnyt tommoisen ihanan kukkatyynyn. En muista nyt kuka, mutta kiitos siitä hänelle kuitenkin. Tuolta vielä roskisvaihtoa ja sitten mä tuohon semmoisen oranssin vanhan hellan löysin kanssa CC:nä ja se sopii mun mielestä aika hyvin tonne, kun tuolla on tämmönen vanha bed and breakfast vibe jotenkin. Piti ottaa toi taulu pois, mutta toi on vähän tyhjä toi seinä, niin pitää vielä mä siihen jotain kukkaa laitan vielä siihen seinälle ja sitten me ollaankin jo valmiita. No niin, nyt meillä on tässä valmiina tää, mitä mä nyt sain tuossa ajassa tehtyä ennen kuin motivaatio loppui. Siis tämän viimeisen pätkän 2 minuutin ääniraita hävisi jonnekin, mutta onneksi se on vain 2 minuuttia, niin ihan sama. Tälle siitä tuli tämmönen aika oranssi. Tuli tämmönen ilmoitus, että unit rating on muuttunut. Et mä yritän tässä nyt etsiä epätoivoisesti, että tuliko mulle 1 tähti lisää vai lähtikö 1 tähti pois, että me aloitettiin 2 tähdellä. Mä kyllä veikkaan, että meille tuli ehkä 1 tähti lisää, että tää on nyt 3 tähden unit, koska mä lisäsin tonne siis hellan ja mun mielestä asunnon arvo nousee jollain 4 000 ehkä. En usko, että ainakaan niinku huono, niin en siis löytänyt sitä. Mä oon kattonut vaan Jamesin videota, missä se on niinku se omistaja, niin mä tiedän vaan, että mistä se löytyy silloin. Varmaan kun menis tonne Manage Worldiin, niin sieltä sen näkis. Anyways, no kiitos kun katsoit tämän videon. Kiitos mielenkiinnosta. Seuraavassa videossa varmaan sitten vähän pääsen jo pelailemaan täällä maailmassa. Katsotaan, että miten me saadaan toi Maryberry Challenge, tarkoitan siis, miten saadaan toimimaan. Kiitos kun katsoit. Moikka!